Ja tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Saraton 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career-sarja. Tässä jaksossa meillä luvassa kauden toinen ja viimeinen sprintti, eli Brasilian Grand Prix, tai oikeastaan Sao Paulon Grand Prix viralliselta nimeltään. Tossa näitte äsken tosiaan spoilerit vähän siitä, miten meillä Singapores kävi. Me voitettiin Singaporen Grand Prix, siitä me voidaan olla erittäin tyytyväisiä. Mutta meillä on enää kaudella, vitsi mitä meillä on, 786 pistettä tarjolla, joten tästä tulee erittäin mielenkiintoinen homma. Tähän jälkeen meillä vielä on Portugalin Grand Prix, rata, mitä me ei ole vielä tässä sarjassa ajettukaan, ja sen jälkeen sitten Las Vegas päättää tämän sarjan. Mutta miten tänään itse Brasiliassa käy? Tässä nähdään meidän rivalry-hommat. Me johdetaan oikeastaan kaikkia muita, paitsi tuota Verstappenia vastaan. Verstappen nyt on meidän edellä. Mä nyt en muista tarkalleen, paljon ne pisteet on. Ja tässä näette sääntäinen Brasilian GP-viikonloppu. Eli aika, joihin on luottu tuonne loppuun pientä vesisarjetta, joten se voi olla vähän mielenkiintoinen juttu. Päivityksiin, niin muun muassa Aston Martin ja Red Bulli sai pienet päivitykset. Myös McLaren ja Ferrari meidän takana sai päivityksiä, niin se oli vähän ikävämpi homma. Myös MM-sarja näyttää tämän näköiseltä. Meillä on tuommoinen 24 pisteen ero Fernando Alonso on tähän mennessä, niin toi on vähän ikävä, mutta nyt sitten mä tässä kelasinkin eteenpäin, että me saadaan mahdollisimman hyvä tämmönen sääolosuhde. Käyn laittaa kaikki muut jo internetin ajan, mä laitan vielä mediumit tähän loppuun, koska nyt niinku pitäisi olla vähän parempi tilanne niin kuin medium-renkailla, mutta katsotaan kunnes radalle päästä, niin sehän kertoo meille vasta sen virallisen tilanteen. Tästä päästä radalle, niin kyllä niin kuin kuivaa on, mutta on vielä semmoinen tosi haastava keli kuitenkin. Et kyllä tämä niin kuin, vissiin mediumi on nopeampi, mutta niin kuin jos oikeasti ajaa interellä hyvän kierroksen, niin se sitten auttaa. Mutta nyt pitää vaan nähdä paljon, toi ero on. Kakkossektorissa siellä muun muassa Sainz ja Perez on muuten tippumaisillaan tällä hetkellä, ja kun katsoo karttaa, niin ei tajua kumpikaan heistä olla edes radalla tällä hetkellä, niin voi olla muuten niin, että oikeasti, että heti sprinttikuolin ensimmäiseen osuuteen saadaan pieni tommonen shokki, että saadaan Sainz ja Perez tiputettu, niin on hyvä, mutta miten tää meidän kierros sitten, riittääkö se jatkopaikkaan? 15.4 pitäisi alittaa, meillä oli 15.2 ja se riittää meille vitsi sijaan 12, eli me ollaan Q2:ssa mukana. Tää on erittäin hyvä juttu. Tää on tosi oikeesti tärkeä tässä vaiheessa vielä. Ja tässä nähdään erot Williamsin Alexander Albon kärjissä toisena Pierre Gasly, joten vähän erilaisemmat kuljettajat tuolla kärjessä tällä hetkellä. Me ollaan siellä 12, ainoa, joka kävi kokeille tuolla kuivan kelin renkailla. Ja sitten tippui se siellä on muun muassa Visa Cash Appit, Carlos Sainz, Checo Perez ja Yuki Tsunoda sitten viimeisenä. Q2:nkin vedetään tosiaan, kaikki vetää mediumeilla. Ja tää nyt on, toivottavasti onnistuu tää meidän kierros. Nyt saadaan kuitenkin täydellisessä sääolosuhteessa ajaa, että ei niinku pitäisi, nyt renkaat pitäisi toimia niin hyvin kuin ollaan voi, ja heti ensimmäisessä sektorissakin se nähdään, että nyt jäädään vaan 51 tuhannesosaa Oconin ajasta, ja mun pitää sanoa, että edelleen mulle toi Senna S-osuus tällä radalla on niinku ehkä se vaikein, mä en ikinä saa sitä onnistumaan täydellisesti, ja sen nimenomaan just näkee noissa kierrosajoissa, plus meidän siivet on aika korkeat, joten meidän niinku tää kakkossektori varsinkin pitäisi olla aika vahva, että niinku jotenkin tää Brasilia on semmonen, että mä en tiedä, mitenkään pienet siivet oikeasti AI käyttää täällä, koska niinku välillä kun kokeilee itsekin mahdollisimman pieniä siipiä, niin sitten taas niinku tässä keskisektorissa ei pärjää millään tasolla. Et se on jotenkin tosi jännä, miten he pärjää niinku periaatteessa molemmilla puolilla, mutta kakkosektorin jälkeen ollaan 50 Oconia edelleen, joten kyllä toi kakkosektori meille on ollut hyvinkin vahva, ja kuten nähdään tuolla, jos katsotte alakulmaan, tuolla toi moottori-ikoni näyttää oranssia. Mä nyt en muista tarkalleen, että mitä kaikkea siellä sitten on, mutta nyt 07.5 on, minkä alle pitäisi päästä, me saadaan 07.3, ja kyllä mä sanoisin, että tää jatkoon pitäisi pystyä pääsemään, ja 8. Me ollaan mukana Q3, se nyt on se tärkeä homma, ja päästään, toivottavasti päästään siihen top 8 ainakin, että se on niinku periaatteessa, että kunhan se sijoitus saadaan pidetty, niin oltais jatko, eli niinku saamassa pisteitä sprintistä. Albon ja Haasi, Albon ja Magnus, anteeksi, tommosilla niinku yllätysniminä pääsee Q3, heitä auttaa nyt pikkusen, että siellä se Perez ja sitten toi Sainz tippu Q1, mutta sitten päästään tähän softikierrokselle. Meidän softikierros on ollut ihan niin kuin hirveä tähän mennessä. Mä oikeasti voin sanoa suoraan, kohta näette ton kakkosektorinkin ajan. Ihan hirveä, en tiedä yhtään. Senna S-mutkat ei onnistunut. Mikään mutka ei oikein onnistunut sille, miten halutaan, että nähdään Hamiltonia vastaan toi ero. Niin 40 jo tässä on. Sitten meillä menee pikkusen pitkäksi ja sitten me pyörähdetään. Ja se meidän sprinttikuoli on siinä. Me tullaan lähtemään sprinttiin sieltä 10. Eikä tähän ei todellakaan voi olla tyytyväinen niinku. Taas nyt tällä kaudella on vähän liikaa tapahtunut tommosia, tietätkö, Q3-virheitä. Tässä näette kuitenkin top 10, Alonso ottaa paalun sprinttiin, Verstappen toisena, nämä meidän pahimmat kilpakumppanit kärjessä, niin tää ei tee meille edelleen todellakaan hyvää. Albon ja Magnussen sieltä 8-9, heiltä tommonen pieni yllätys, mutta me päästään sprinttiin tästä heti, kaikki lähtee softeilla tähän kilpailuun, ja nyt toivottavasti vaan hyvää starttia. Tää startti on niinku kaiken A ja O tässä vaiheessa.
me saadaan ihan ok. Siellä Alppinen ehkä taimpana saa pikkusen paremman, mutta me pystytään heti suojaamaan se tilanne ja lähdetään täältä ulkopuolelta hakemaan jo kaksi autoa, molemmat Albon ja Magnussen. Ja me päästään heidän edelleen, ja nyt sitten Piastri tässä vähän heiluu vähän ikävän näköisesti, ja melkein päästään jo tässä Piastrinkin ohi, niin tää on hyvä. Piastri saa kuitenkin todella hyvä ulos tuolta, tästä lähtee haastamaan Hamiltonia ulkopuolelle, Hamilton ottaa puolustavan linja, lähtee rintarinnan tähän mutkaan, ja nyt sitten kumpi selviytyy tästä ekana, se on Lewis Hamilton, ja nyt sitten vaan nähdään suoraan, että Hamiltonia tonne Ferrarin välille on jo kasvanut, anteeksi, McLaren välille on kasvanut pieni ero, niin toi ei tee todellakaan hyvä, että me päästään tästä hakemaan pieni syöksy tonne Piastri vastaan, mutta riittääkö se, ei riitä, Piastri pysyy meidän edellä. Sitten päästään tänne ykköskierroksen loppuun, saadaan imuapu siitä, ja nyt sitten vaan toivottavasti tämä imuapu on vaan tarpeeksi vahva, koska meillä tosiaan siivet on vielä aika korkeat, niin ei voi niinku olla varma siitä, että miten hyvä tämä on. Lähdetään hakemaan, yritettiin lähteä ulkopuolelta hakemaan ohitusyritystä, mutta ihan ei vielä siihen kuitenkaan päästy, mutta tommonen nyt, toivottavasti nyt pystytään pysymään tämän Piastrin perässä, muuten niinku oltaisiin isoissa ongelmissa. Totta kai nyt auttaa tosi paljon se, että DRS:kin tulee taas käyttöön, ja tällä tässä radalla, kun omitsi kaksi pitkää DRS suoraa, niin on kyllä niinku meille sopii erittäin hyvin. Ja kyllä, tuolla näette suoraan, ICE on se, mikä meillä on kulunut 72%, MGUH 60%, niin ne on meille ne pahimmat hommat, mutta samaan aikaan kierros kolmosen alussa me päästään ohittamaan Piastrin heti tähän Senna S-mutkaan. Tää on tosi tärkeä ohitus nyt vaan, kun harmittaa se, että Hamiltonin toi ero on jo sen verran suuri, että ei nyt on niinku... Ja varmaan ei ole helppo päästä hänen lähelle samaan kuin Piastri yrittää haastaa meitä jo vitsi nelosmutkaan, mutta ei ihan riitä, mutta kierroksen loppuu sitten reilusti vitsi DRS:n ja ERS:n avulla, niin Piastri vaan lentää meidän ohi, ei mitään mahdollisuuksia. Kierrosajat meidän vitsi oikein jäähän niinku tällä hetkellä 60 meidän parhaimmasta kierroksesta, se ei ole hyvä juttu. Taimpana Albo ja Magnussen kamppailee keskenään, se taas meille on vähän parempi juttu, että he ei ole nyt heti tuossa hengittämässä meidän niskaa ja haastamassa meitä, vaan tosi hyvä, että me voidaan nyt keskittyä periaatteessa vaan tuohon eteenpäin, ja mitä enemmän ne jatkaa siellä tuommoista kamppailua, sitä parempi se on. Siellä se Sainz ja sitten Perez on ne kuljettajat, ketkä niinku varmaan yrittänyt mahdollisimman nopeasti kuitenkin nousta niitä sijoituksia. Kärjessä edelleen kuitenkin nähdään kartasta, että siellä vetää Verstappen, eli jotain positiivista, niin Alonso on tippunut ilmeisesti kolmanneksi tällä hetkellä, siellä on toinen Ferrareistakin Alonso edellä, tämä on tosi tärkeä meidän niin kuin MM-sarjan kannalta. Totta kai sprintissäkin ne pisteet, ei niitä nyt loppujen lopuksi niin paljon jaeta, mutta tälläkin hetkellä, kun me ollaan saamassa yksi piste, Alonso on saamassa 6 pistettä, hän saisi nyt vain 5 pistettä meitä enemmän, kun se voi olla parhimmillaan jopa 7 pistettä, jos hän tämä sprintin voittaisi. Me saadaan tästä jälleen kerran imuapuja DRS, niin toivottavasti nyt voitaisiin ottaa yrittää Piastrin toi ohitus uudestaan, mutta kuten tässä pelissä ollaan muutenkin huomattu, niin te tiedätte sen, että kun te pääsette AIin ohi, se on tosi vaikea päästä karkuun. Se pitäisi periaatteessa, ainut tapa, miten voi päästä karkuun aita vastaan, on silloin, kun ne jää kamppaille jotakin vastaan. Mutta tälleen niin kuin Piastrin kanssakin, kun meillä on eteen tosi pitkä ero, taakse meillä on tosi pitkä ero, niin se on vaan nyt sitä, että me vaihdellaan vaan välillä toistemme kanssa näitä sijoituksia, mikä ei nyt niin kuin ole mikään paras homma. Että tässä niin kuin jälleen kerran tosi hyvin me niin kuin päästään lähelle, mutta se ei riitä. Myös nähdään tuolla pääsuoralla, niin siellä on keltaista lippua. Se näyttäisi olevan Williamsin auto, ja se todennäköisesti se on muuten Logan Sargent, joka tulee keskittämään ensimmäisenä tämän sprintin, joten ikävämpi sprintti Loganille tänne Brasiliaan, mutta onneksi kilpailu ja aika jo on vielä tässä erikseen. Nyt ainakin hänellä on sitten uusi mahdollisuus kilpailussa saada niitä pisteitä. Toki miten todennäköistä se on, se on kuitenkin vitsi Kick Sauberitten kanssa, ja oliko Kick Sauberit plus Sargent on ainoita kuljettajia, joilla vielä pisteitä tähän kauteen oo, niin aika paljon pitäisi tapahtua, että niin pystyisi käymään, mutta nyt nähdään suoraan, että Piastrikin on saanut pikkusen edellä olevaa pakkaa kiinni. Siellä on Ferrari siirtynyt kärkeen, Verstappen tippunut kolmanneksi, Alonso toiseksi, joten nyt sitten tää on vähän paha sen kannalta, että nyt saattaa Alonsokin lähteä haastamaan siellä vitsi Ferraria, kuten lähtee, taitaa sisäpuolelle mennäkin tuohon. Me lähdetään myös hakemaan ulkopuolelle tätä ohitusta tässä, kuten tehtiin viimeksikin, niin tehdään samalla tavalla. Tällä kertaa vedetään taktisesti niin, että annetaan meille se DRS, ei mennä ohi ennen valkoista viivaa, ja näin ollen me saadaan DRS, ja voidaan yrittää puolustaa vähän paremmin toi tilanne. Samaan kun nähdään kartassa, niin siellä on Aston Martin tosiaan johtavassa kilpailuja. Nyt kun siellä vitsi Ferrari ja Red Bull kamppailee, niin nähdään suoraan kartassa, kuinka Aston Martin vaan menee karkuun. Joten tää näyttää kyllä hyvin vahvasti siltä, että Alonso tulee voittamaan tämän sprintin ja ottaa itselleen sen 8 pistettä, mikä nyt ei ole kauhean ideaali tilanne tähän hetkeen, mutta me päästiin Piastri ohi, ei me pitkä, niin Piastri ohittaa meidät sitten. Toi on kyllä pahan näköiset noi renkaat. Kuten nähdään, niin meillä on takarenkatkin vähän kuumenee, joten tuo nyt ei ole ihan ideaali tilanne tähän sprintiin. Kuitenkin niin paljon tommosia nopeita mutkia, niin helposti tämä auto pyörähtää, jos
jos noin nyt ylikuumenee liikaa. Meillä nyt ehkä vielä pieni mahdollisuus on säästellä niitä, mutta ei siltikään niinku, olisi ollut vähän kivempi, jos ei olisi tarvinnut mennä tohon tilanteeseen, mutta saadaan DRS tästä vielä, ei auta nyt meitä oikein tässä, että meillä on vielä oikeastaan kaksi kierrosta aikaa yrittää tehdä se ohitus, ja se yrittää tehdä tuolla edellä, mutta kuten nähdään suoraan, niin me nyt ollaan vähän jääty liikaa, ja nyt meidän moottorikin vilkkuu jo punaista tuolla, niin ei todellakaan hyvä. Alonso kärjessä on ottanut hyvän eron, meillä alkaa nyt nämä takarenkaat tuntumaan aika pahasti, meillä lähtee melkein jokaisessa mutkassa auto irti, joten ei taida tulla, kun meille vaan yksi piste tästä sprintistä, mutta kattokaa tuota listaa, siellä on Carlos Sainz 9. ja Checo Perez 10. Heiltä erittäin hyvä sprintti, nopeasti nousi sijoituksia, meillä renkaat nyt käy tosi kuumana, niin ei enää mitään mahdollisuutta Piastri vastaavat. Alonso ottaa sen 8 pistettä, Verstappen ottaa itselleen 6 pistettä, mä otan sitten itselleen tämän 1 pisteelle. Vähän ikävämpi tilanne tähän, kun meillä on enää jäljellä kuitenkin se 3 kilpailua, eli tarjolla on vielä vitsi 78 pistettä, joten nyt niin kuin menee tosi jännäksi tämä loppukausi oikeasti. Tosi jännäksi menee tämä loppukausi. Meidän ero kuitenkin sinne vitsi Alonso on varmaan sen lähemmäs 30 pistettä, niin tämä on tosi ikävä. Kuitenkin driver of the day on Checo Perez, hän on kuitenkin nousi mitä sen 10 sijoitusta, niin ei todellakaan huono kilpailu tai sprintti häneltä. Ja tässä nähdään tosiaan tulokset. Alonso voittaa, Leclerc, Verstappen on sitten top 3. Standingen mennään suoraan katsomaan, että nähdään tarkalleen ne erot, kun meillä on 3 kisaa jäljellä. 31 pistettä meillä on matkaa Alonsoa. Nyt niinku, tässä pitää jo käydä pieni miracle, että me voidaan niinku oikeasti vielä yrittää voittaa tämä mestaruus, koska toi menee jo liian pahan näköiseksi tämä mestaruuskamppailu, mutta tässä nähdään kuitenkin sprintin jälkeen nämä meidän pluspisteet, erittäin hyvin saadaan plussaa, me ollaan tuossa 83,5 ratingissa tällä hetkellä, joten se on erittäin mukava, nähdään sitten suoraan, että meillä on tarpeeksi resource pointsia, otetaan tuommoinen sideboard profiili todennäköisesti, mä nyt en muista otinko me sitä vai en, vai otanko DRS upgradea, kyllä mä otan activation mechanism 1630 pistettä minor upgradeista. Herranen aika tää high inflation on paha, mutta tuo on pakko ottaa, koska kuten nähtiin suoraan, niin tuolla aerodynamiikkajutuissa, niin Red Bull on vaan liian ylivoimainen. Sitten mä vaihan suoraan nämä meidän pahiten kuluneet osat, kuten nähdään, siellä on keltaista osaa ja vähän tuommoista vihreän kellertävää osaa, niin otetaan nyt kaikki tuoreet osat, ja toivottavasti näillä pystytään ajaa sitten kausi loppuun asti. Tässä nähdään suoraan, että mä nyt tuun pienentämään mun siipiä, mulla oli tosiaan aikaisemmin 50 ja 40 siivet, niin mä nyt tohon aikajoihin, kun tulee tää Park Ferme vielä erikseen, saa käydä muokkaa setupia, niin mä nyt pistin itselle matalemmat siivet, jotta mä voisin yrittää pärjää enemmän noissa kisassa varsinkin, koska noi meidän kisan suoravahti oli ihan hirveetä, te näitte kuinka useasti vaan Piastri vaan lens meidän ohi, mutta kakkosektorin jälkeen 60 Tsunoda edellä, toi on hyvä juttu, nähdään suoraan, että karttakin näyttää, että meillä tulee purppuraa kakkosektorissa, niin se kertoo todellakin siitä, että vauhtia löytyy, vaikka niitä siipiä niin kuin alennettiin, mutta paljonko se meidän kokonaiskierros sitten tulee olemaan, 0,7,9 pitäisi päästä alle, meillä on 0,7,2 ja se tulee riittää meillä Q1 sijalle numero 9, joten jatkossa ollaan, se nyt on, kuten on aina sanon aina näissä tilanteissa, että se on se tärkein homma. Verstappen nopein, me jäähän 20 Hamiltonin ajasta, joten tosi hyvä vauhti meillä on tällä hetkellä. Meillä on oikeasti todella hyvä vauhti, että nyt niin kuin 110 AI edelleen, ja me pärjätään niin kuin jollain tasolla omaa tallikaveria vastaan, niin on tosi hyvä, koska nyt viime peleissä on ollut se, että me ollaan ekat kaudet ehkä voitu käyttää sitä 110 AIta, mutta sen jälkeen niin kuin, se vaan me pitää laittaa alemmas, koska me ei vaan yksinkertaisesti enää pysty pärjäämään. Q2 kuitenkin alkaa jo pikkusen vesisade tulemaan, niin toivottavasti tämä nyt ei paljon vaikuta tähän meidän kierrokseen, mä nyt en nimittäin yhtään muista, minkälainen tämä mun kierros tulee olemaan. Toi niinku, nähdään suorat, niinku radan pintahan ei vielä oo kostea tai märkä, niin sen ei pitäisi paljon vaikuttaa, mutta tässä pelissä, kun tää nyt peli ei välttämättä aina toimi niinku pitäis, niin nyt pitää vaan toivoa, että toi kakkosektorin jälkeen toi ero on sitten. Se on 51,1, minkä alle pitäisi päästä, mutta me saadaan 51,5, joten tosi hyvä kakkosektori meiltä. Kyllä nyt meidän pitäisi ainakin Okonin ajan alle päästä. Kyllähän tää nyt jo niinku oikeastaan aika varma pitäisi olla. DRS vaan päälle, DRS kun vielä tosiaan käytössä on, ja me saadaan meidän kierros valmiiksi, ja se tulee riittämään sijalle numero. En oo 100% varma, mutta se on jälleen kerran 8, joten Q3 ollaan mukana, se on hyvä juttu, ja nyt sitten kiinnostaa nähdä ne erot, ja Verstappen jälleen kärjessä, nyt on vähän isompi ero sinne Verstappeniin, mutta Hamiltonin toi ero pienenee, nyt se on vaan noin melkein 20 taas. Tippuissa kuitenkin siellä oli Hulkenbergia ja nämmösiä, ja tähän Q3 alkuun, niin mä halusin heti alkuun vetää tää kierros, kuten nähdään, niin että tää niinku softi oli olevinaan vielä parempi rengas tässä vaiheessa kuin intermediate, mutta jotenkin musta tuntuu, että ei tässä niinku
tosi vaikea tää on. Hamiltonkin, mä aloitan jäämään vitsi niistä nopeimmista ajoista jo 7 sekuntia, joten Hamiltonin 1.14.0, häneltä ehkä hyvä kierros, nyt vähän vaikea lähteä sanoa, onko se hyvä kierros näissä olosuhteissa, kun taas Leclerc sitten 13.8, Sainz 13.2, joten joo, kyllä siellä aika kova ne ajaa. Ja mä en ymmärrä, mun mielestä mä lähdin kuitenkin niin mahdollisimman nopeasti radalle, kun vaan pystyy, mutta silti mulla vaan niinku edessä on aita. Verstappen 12.9. Miten ihmeessä ton alle pitäisi vielä päästä? Siis kun AI ei tee tämmöisillä olosuhteilla virheitä, tiettäkö? Se on niinku, se on se pahin homma näissä aina, näissä vaihtumisolosuhteissa. 56.5 on nyt toi ero, mitä Piastri pitäisi saada, mutta kuten nähdään, meillä on tosi vaikea pysyä vitsi niinku hallussa tää auto, koska tää sääolosuhde on vaan niin huono, ja niinku 30 jäähän Piastriästä, sitten nähdään suoraan, että meillä ulostulo on ihan hirveä DRS pois käytöstä, että eikö se taas ratkaise sen, että me tullaan lähtemään tähän kilpailuun sitten taas sieltä P10, mikä nyt on tosi valitettava asia, mutta se on vaan nämä vaihtuvat olosuhteet tämmösiä. Totta kai kivahan niitä vaihtuvia olosuhteita tapahtuu, se on mun mielestä parasta, mutta ennen kilpailua kuitenkin mä menin päivittämään peliin, koska tähän peliin tuli kesken kuvausten uusi päivitys, niin toivottavasti tää sitten korjaa ja ehkä parantaisi AI:ta. Se olisi ainakin se isoin toive tässä vaiheessa, mutta ei ole iso päivitys, mennään katsoa kuitenkin mitä meillä kilpailussa käy. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. World champion Max Verstappen starts from pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Norris, Fernando Alonso, Perez, Leclerc, Oscar Piastri, Russell, the Flying Finn, Hülkenberg, Ocon, Albon, Magnussen, Gasly, Tsunoda, Joe, Ricciardo, Stroll, Hamilton, and Logan Sargeant. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Tämmönen tulee olemaan kilpailustrategia mediumilta hardelle. Tämän mukaan päättäisi hardella pidempään kuin mediumilla pidempää kuin hardella, niin tehdään mieluummin näin. Softea mä en mielellään ehkä tässä kilpailussa ottaisi, koska meillä oli äskenkin ongelmia vähän noiden softien ylikuumentumisen kanssa ainakin pidemmän niin kuin, matkan jälkeen, niin se on yksi asia, mitä mä haluan tänään välttää. Mutta mikä vähän ikävimpä hommata, niin Hamilton muun muassa ottanut lähtöruutarangaistuksia menneen siellä viimeisten joukossa tähän kilpailuun, niin vähän ikävä. Softien kuljettaja, niin ne on aika lailla tuolla perässä kaikki, muut kaikki täällä kärsi sitten mennään mediumilla, mutta mennään katsoa, kuinka meillä käy tässä kauden kolmanneksi viimeisessä kilpailussa. Periaatteessa, jos mä oikein laskin, niin Alonsolla vissiin tänään on nyt eka kerta mahdollisuus ratkaista mestaruus, mutta toivottavasti niin ei tule ainakaan tänään vielä käymään. Pistetään kierrokset 9 tonnia ja toivottaan sitten vaan reaktiosta vielä hyvää. No ihan ok reaktio, mutta tää kiihdytys silti on vaan tosi vaikea. Kyllä se AI vaan pääsee, nyt vaan varovasti ei tiedä minne mennä, kun nyt on kaikkialla noita autoja. Varovasti vaan, me tiputtiin yksi sijoitus, ellei jopa kahtakin kohta. Nyt tarvittavaa hyvä ulostulo tästä, päästään haastamaan vielä Hulkenbergia ja nousta sinne Hulkenbergin eteen. Tää nyt on hyvin tärkeä. Hän ottaa ton hyvin puolustavan linjan tohon ja meillä sitten myöhemmällä jarrutuksella nyt varotaan vaan Piastri. Niin päästään ohi ja noustaan kilpailussa 8. Eli nyt ainakin lähön jälkeen noustiin yksi sijoitus, joka on hyvä juttu. Yksi mitä mä nyt toivon, se mun setupi, mitä mä nyt aikajoissa vaihoin, niin olisi pikkusen paremmin nyt tähän kilpailuun nähden, koska se meidän eka sprintti, niin meidän suoravaihto oli tosi heikko, kuten me nähtiin. Mehän vittiin suoralla niin paljon, niin toivottavasti tänään nyt ei, tai tässä kilpailussa ei ole sitä ongelmaa. Mutta ihan hyvä startti kuitenkin. Noustiin kuitenkin se, nyt startin jälkeen se 2 sijoitusta, niin toi on ihan tyytyväinen, ja Sainz on päässyt nyt kärjessä sitten ihan omaan vauhtiin, ja Alonso Verstappen siinä heti taaempana. Ollaan kyllä aika lähellä Leclerciä. Nyt ollaan muuten saatu tosi hyvin toi viimeinen sektori onnistumaan, niin nyt vaan sitten DRS ja ERS päälle. Päästään heti jo siihen melkein rinnalle Leclerciä vastaan. Kyllä päästään, mutta riittääkö meillä tää ERS-vauhti? Kyllä se riittää. Ja nyt sitten jos päästään saamaan myös nopeen kierros. Okei, toi on hyvä. Myöhempi jarrutus, jätetään sille se tila tänne sisäpuolelle ja noustaan upeasti Leclerciä eteen tässä kilpailussa. Pitkään monta kierrosta siinä oikeasti ajettiin takana ja nyt päästiin vihdoinkin ohi, niin tää on hyvä. Seuraava sitten Checo Perez, ja yksi mitä mä näen suoraan kartastakin, niin Hamilton on niin kuin lähössä tippunut Sargentin taakse, ja Hamilton on tällä hetkellä viimeinen kilpailussa, kun 5 kierrosta on ajettu. Nyt on kyllä hyvä ulostulo tästä, jälleen kerran päästään Perezia vasta aika hyvin haastamaan jo. Kyllä Perez lataa nyt ERS, me saadaan vielä Norriksestakin toi imuapu. Toki nyt toi Norris saattaa ehkä vähän jopa hidastaa meitä tähän, mutta edelleen samalla tavalla niin kuin Leclerc vastaa ulkopuolelta, hyvällä linjalla ja noustaankin Perezin eteen myös tässä kilpailussa. Tämmöistä
toi nyt tapahtui vähän nopeammin kuin Leclerckia vastaan, mutta sentään saatiin se ohitus tehty ja nyt niin kuin jatketaan samalla tavalla eteenpäin. Nyt kun Norris ei saa tota DRS edellä olevista, niin tää on meillekin myös aika hyvä juttu. Tää vähän, voisi olla jopa vähän nopeampi tää ohitus tehdä kuin mitä äsken. Näyttää siltä, että nyt saattaa muuten vaihtua kilpailun kärkikin, kun tuonne eteen katsoit. Siellä taittaa Aston Martin, ei ihan mene vielä rinnakkain, mutta me päästään Aston Norris ja aika hyvällä vauhtierolla ja noustaan top neloseksi. Ja tosi hyvä tämä meidän kilpailun alku ollut, ainakin nämä ekat 8 kierrosta. Nyt vaan pitäisi saada toi DRS tosi nopeasti noilla edellä olevista. Siellä nyt on menee tosiaan. Sainz johtaa edelleen kilpailu, Alonso on toinen ja Verstappen kolmas. Mun justiaan miettii sitä, että Alonso ei ole vielä kertaakaan tällä kaudella muuten keskeyttänyt. Niin ei pistäisi pahitteksi, jos semmonenkin tapahtuisi tässä vaikka loppukauden aikana vielä. Meidän alkuperäinen suunnitelma on se, että tultaisi tällä kierroksella varikolle, mutta kukaan muu ei tule, joten kyllä me mennään. Mä ajattelin hetken, että pitäisikö muuten tehdä niin, että mä en ehkä sittenkään mene vielä, mutta päästiin muuten just täydelliseen aikaan toi vedetty toi homma. Yksi mikä on hyvä, niin me saadaan toi bensat. Okei, se bensatehtävä ei kuitenkaan mene postponeiksi aina näissä, joten tuo on ihan hyvä, mutta nyt sit hyvä stoppi vaan, ei virheitä ja hyvä stoppi. Tää voi antaa meille hyvän mahdollisuuden tähän kilpailuun edetessä, mutta katsotaan nyt. Siellä totta kai kun ne saa koko ajan DRS-säkin toisistaan, niin se auttaa heitä taas. Niin saa kyllä nähdä isosti, miten tässä käy. Varovasti vaan vedetään tää alku. Tää on niinku yksi pahimmista, vitsi, gridi, niinku mitä varikolta ulostuloista nää, tää Brasilia. Meillä se onnistuu nyt ihan mukavasti ja päästään siihen Albonin ja Okonin väliin. Taitaan päästä just siihen Sainz ja Verstappen eteen, kyllä. Kierros aikaisemmin näköjään auttoi noinkin paljon. Totta kai ne nyt tulee haastamaan meitä aika nopeasti. En mä niinku pysty pitämään heitä mun takana. Niinku samalla tavalla, mitä Alonso vaikka piti ennen varikkostoppeja. Niin eihän mä pysty siihen mitenkään, koska toi mun suora vauhti ei välttämättä ole niin hyvä heitä vastaan. Mutta katsotaan nyt, miten tässä käytetään. Ja Hulkenbergkin pystyy ehkä pikkusen hidastelemaan meitä, niin tää on vähän ikävä. Olisi nyt hyvä päästä mahdollisimman nopeasti hänen ohi. Tästä hyvällä ulos. Joo. Suomen kieli taas vähän vaikeeta, mutta päästään ohi ja noustaan tässä viidenneksi ainakin tällä hetkellä. Taidaan saada tää meidän fuel objective onnistuttu, joten saadaan siitä taidettaa racecraftiin saada experienceä. Okei. No, kuitenkin näin ja Alonso on varikolta käynyt ja tippu tuohon meidän taakse, joten tää on niinku hyvä tilanne tällä hetkellä MM-sarjan nähen, mutta katsotaan nyt vielä. Tässä on kuitenkin 16 kierrosta matkaa maaliin. Vettä ei taida tässä kilpailussa sata, niin se on vähän ikävämpi homma. Ei nähdä sen kautta mitään erikoisuuksia, mutta nähdäänkö vielä keskeyttäjiä? Yksi virhe tuolla aikaisemmin tapahtui jollain RB:llä, taisi vetää vaan lukkojarrutuksen ykkösmutkaan, mutta ei siinäkään nyt oikein mitään ihmeellistä ole tässä vaiheessa. Ei, nyt on saanut toi Alonsokin pakka meidät kiinni tuolla, kuten nähdään Alonso ja Verstappen ihan tässä meidän lähellä. Nyt mennään sitten kolmen rinnan tähän mutkaan. Pääsikö Alonso Sainz? Kyllä pääsee. Ei, tuo nyt ei ole se, mitä me oltaisiin haluttu nähdä. Ei todellakaan. Koska nyt se on Sainz, ei kun Alonso, kuka siinä haastaa sitten meitä seuraavana. Tää ei oo hyvä juttu. Tää ei oo todellakaan hyvä juttu. Lähtee sitten Alonso haastamaan meitä. Hän lähtee sinne sisäpuolelle ja pääsee edelle hetkeksi, mutta me pystytään kuitenkin vähän täällä menemään tämmöisellä erilaisella linjalla ja pitämään tuo tilanne samaan aikaan, kun Verstappen sitten haastaa Sainzia tuolla taempana. Toi on periaatteessa meille parempi, jos Sainz olisi nyt Verstappenillä, koska Verstappeni vastahan meillä on se Championship Rivalry. Niin nyt pitäisi toivoa vaan, että sielläkin vähän tapahtuisi ja lähtee Alonso sitten taas haastamaan meitä ulkopuolelle ja ei vitsi, toi on niin vaikea ja ylipäätään vitsi, harmittaa oikeesti miten hyvä toi Alonso on tässä kareerissa. Ihan oikeesti, niin ylivoimainen tällä hetkellä. Totta kai me tullaan saamaan DRS taas, että niinku nyt ei saamaan päästä Alonsoa karkuun tai mitään. Samaan aikaan kun Verstappen pääsee haastamaan meitä, mikä ei todellakaan ole hyvä juttu, mutta kyllä me päästään tähän myöhemmin ja onkohan Verstappenilla vielä ongelmia se autonsa kanssa? Voitaisiin ihan huvikseen kysyä toi tilanne. Että ei taida Verstappenilla enää olla mitään ongelmia autonsa kanssa. Mikä on, no, ei hyvä juttu meidän kannalta, mutta hyvä juttu olisi meidän kannalta, jos hän pääsisi Alonson eteen. Päästään haastamaan sinne Alonsoa ulkopuolelle jälleen kerran. Nyt me pitäisi tehdä niin, että myös Verstappen pääsisi Alonso ohi. Meidän pitäisi vähän niinku taktikoida toi homma. Laittaa Alonsolle toi DRS tosta, ja anteeksi meille toi DRS tosta. Niin nyt sitten pitäisi toivoa, että Verstappenkin pystyisi tekemään jotain tuohon Alonsoa nähden. Kuten nähdään, jotenkin Alonsokin saa aika hyvän ton vauhdin silti. Miten siinä sitten käy? Kyllä Verstappen sinne ulkopuolelle pääsee, mutta pysyykö se siellä vielä? Ei pysy.
ei nyt mennyt ihan miten haluttais toi. Lähtee Alonso sit haastamaan taas meitä jälleen kerran tähän. Nyt ollaan oikeesti jo ihan kilpailun lopussa. Päästään nyt taas tähän tilanteeseen, että annetaan Alonsolle se DRS. Eiku meille se DRS taas tosta, mutta ei hyvä, me saatiin se. Nyt meille vaan ERS DRS imua putosta. Nyt Verstappen, nyt hänen pitäisi päästä vaan Alonso ohi. Verstappenin pitäisi päästä vaan Alonson ohi. Hän pääsee haastamaan kyllä siihen. Ja nyt me mennään vaan karkuun. Meidän pitää mennä vaan karkuun. Se on niinku se ideaalinen tilanne. Kumpi pääsee tosta edelle? Verstappen saa tähän nimittäin sisäpuolen ainakin. Nyt menee muuten tosi tiukoille. Edelleen Verstappen on siellä sisällä. Nouseeko Verstappen eteen? Ei vielä. Mutta nyt pitää tehdä niin ainakin, että Alonso pysyy edellä, mutta nyt ei saa antaa Alonsolle. Ei, kun edelleen ne menee rinta rinnan. Herranen aika. Okei, Alonso pääsi edelle, mutta nyt Verstappen tulee saamaan DRS:n. Ensimmäistä kertaa muuten mä pääsen aiheuttamaan siniset liput. Tai silleen, että mä tuun ohittamaan jonkun kierroksella. On muuten oikeasti varmaan eka kerta. Nimittäin ihan hyvä juttu, mutta pääseekö nyt Verstappen haastamaan? Kyllä, Verstappen. Nyt hänen pitää päästä Alonson ohi. Se on meille se niin kuin, yksi tärkeimpiä asioita tässä hetkellä. Verstappen pääsee edelleen, mutta pystyykö Alonso vielä hoitamaan ton itselleen? Se ero on heillä ihan mukava, mutta riittääkö se silti Verstappenille? Meidän pitää toivoa, että se riittää. Meidän pitäisi vaan toivoa, että se riittää. Strolli nyt ei halua ainakaan päästä meitä ohi. Kyllä, Verstappen ei, Alonso ei pääse ohi. Huhhuh, miten toi Strollikin jää tohon. Mutta viimeinen kierros on tosiaan lähtenyt käyntiin erittäin hyvä juttu. Ja taitaa muuten oikeasti käydä niin, että tässä sarjassa ensimmäistä kertaa tullaan saamaan toinen voitto putkeen. Singaporessahan me voitettiin. Ja nyt näyttää siltä, että Brasiliassa on jälleen kerran voitto tulossa. Et sieltä 8. Strategia on ollut tänään taas hyvä. Kilpailutapahtumme, niin kuin, ei ole paljon tapahtumia tapahtunut. Joo, kärjestä voitosta taisteltiin jonkin verran. Mutta silleen niin kuin, esimerkiksi yhtään keskeyttäjää ei tullut, niin se on vähän ikävämpi homma. Mutta annetaan Verstappelle vaan DRS tästä. Ja näin pitäisi olla se, että Alonso on kolmas, Verstappen toinen ja mä sitten tuun voittamaan Brasilian Grand Prix. Tää pitää tän loppukauden vielä tosi jännittävänä. Kamaa! Kamaan! Nyt mua kiinnostaa kyllä oikeesti nää ne pisteerot, kun meillä on kaksi kilpailu jäljellä. 52 pistettä tarjolla, joten tästä tulee mielenkiintoinen loppukausi. Tästä tulee tosi mielenkiintoinen loppukausi. Ja Driver of the Day varmaan taas Samu Raatikainen. Huhhuh, mikä yllätys. Kamaa, yes. Kilpailun lopulliset tulokset on tässä. Top 10 meiltä löytyy Raatikainen, Verstappen, Alonso, Sainz, Leclerc, Perez, Norris, Piastri, Russell ja Gasly on sitten viimeinen kulta, joka pisteitä saa. Sainz saa nopeimman kierroksen. Se on tosi hyvä, että Alonso ei kerännyt saamaan sitä, niin toi niinku auttaa meitä tässä taistelussa erittäin hyvin. Taimpana sitten mennään katsomaan, niin Hamilton vaan 15, niin voi sanoa kyllä, että on ollut heikko kisa häneltä, vaikka yhtäkään keskeyttäjää ei nähtykään. Lance Stroll on ainut sitten kuljettaja, kenet ohitettiin kierroksella. Standingit, nämä on tosi mielenkiintoisia. Standingit on sen näköiset, että kaksi kilpailua, kun on jäljellä tätä kautta, niin Alonso johtaa Verstappenia 20 pisteellä ja meikäläistä 21 pisteellä. Eli periaatteessa Portugalissa Alonsolla on nyt mahdollisuus ratkaista mestaruus. Sainz on nyt ulkona mestaruudesta, mutta se on kolmen kuljettajan taippailu siitä, että kuka sen mestaruuden tulee voittamaan. Meidän pitää toivoa Alonsolle todella paljon epäonnea Portugaliin, koska muuten se voi päättyä jälleen kerran siihen. Konstruktorit sitten, niin kyllä se taitaa olla niin, että myös Aston Martin on varmistanut heidän voittonsa täällä. Me sitten Mercedesellä ollaan toisia ja muuten täällä sitten Sauberi ainut, jolla ei niitä pisteitä vielä ole. Mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää videot tykkäystä, arvostaisin erittäin paljon. Tilatkaa noin sitten uusia. Me läystään koko ajan, tai oikeastaan me ollaan saatukin 2000 tilaa täyteen. Iso kiitos teille siitä. Me näkyy sitten seuraavan videon parissa. Meillä on luvassa Portugalin Grand Prix silloin. Heipä hei!